No morjestavaa teille kaikille, se on Glyffi täällä taas Kautrion kanssa. Ja kuten tavallisesti jo viimeksi meillä on mukana myös... Täällä on tosiaan, minä ja John. Eli Job ja John vitutus. Päivä vaan. Kyllä päivä, Gleiner, Kalju, Gleiner, Kalju! Joo. Elikkä tosiaan, Hell's Prison. Kyllä. Mappi. Tekijänä Hannu Korvala. Kuak, kuak. Kuuluuko? Niin huonoa laatua indeed. No mitäs? Joo. 5 vuotta onnettomuuden jälkeen, mikä tapahtui Hell's Resortissa, huhut hylätystä talosta, tai mikä Haunted, se oli tämä kirottusta talosta no, leviävät. Vihainen mob Minecraftista palaa polttaa Ankerias motelin. Mun englanti ei kyllä mikään paras ole tässä mapissa. Okei. Okay. Ajatellen, no, kummisti siitä nyt kaikki ymmärtää. Okei, kyllä kaikki ymmärtää ja näkee itse tuosta, mitä siinä lukee. Meidän englanti tosiaan, on nyt niin jännä. Tosiaan, on päällä. Okei. Okay. Joo. On. Joo. Hyvä. Make sure that do not spawn any weapons or ammo. Okei, okay. Älä käytä noclippia. Okei. Varoitus. Mitä? Kaljuu kleen. Älä kartta sisältää jumpscareja. Ja se on se mun alue. Joo. Ja... Leitte mennä. No niin, let's go! Ja vielä jotain tärkeää tietoa. Ja lisää tietoa. Lisää ei mitään. Thanks for playing. Painetaan nappia. No niin, eikö mennä. It's gonna explode! Jaa. Okei. Okay. Missä me ollaan? No, hienoa olla oikeassa vai? Miksi me ollaan kaikkien sisällä? Ei, hei, kyky hyppi, päästä pois. Ei mennään mitään. Otan ammukset tästä. Otan ammukset. Ei. Fuck you. Fuck you, meni. Herkille, minähän lähen. Kyllä. Noob, vai you kill. Ja mitä tää lamppu tekee? No menee päälle. Kukas sulla on? Eikä edes mennyt päälle. Eikö mennyt päälle? Kusetuslamppu. On muuten tosi huono lamppu. Ihan immeks vaan. Siis on tosi huono lamppu, meidän sai. Roo. Koodi on 2041. Muistakaa, 2041. A, B, G, U. Kuka tällä nauraa? Get one. Koodi on 2041. Olisiko näitä sellin numerot tyyli? Se voi olla. Hetki, no joo. Eikö tää... Joo. Nonii! Me ollaan genius! Me saatiin ratkaistua tää. Hei, mitä siinä lukee? Kuolema odottaa tämän oven takana. Oh, you break my box. Mitä tapahtuu? Rukana. Rukana. I am watching. Tämä on huono kuolema. Et vaan mitään. Leave now it hungers. Mullakin on nälkä. Missä on niin, mulla ei missä pizza, vaan söi vasta rasvasta pizza. Mitä? Okei, pois! Kuka on nu vihane? Jollakin muullakin tää talon nälkä koko huoneessa. Ui saa! Ui saa! Perkele. Hei, tää avautuu tää paikka takana. Mikä? Se tynnyri avautuu. Eikä ei tuu tynnyri, se on tunneli. Siis mitä, mennäks me tänne? Joo, mennä. Sä oot läski, mene. Ei, läski! Läski, mene! Väistä läski. No niin, kiitos läski. Ammuksia. Joi. Joi. Siirrytään webcamia pikkasen alaspäin. Menkää vain! Go! Ui! Onni. Joku zombi vaan tuli tänne silleen. Hello, I'm hungry. Mitä äsken tapahtui? Mä en tiedä, sä vaan teleportasit yhtäkkiä tänne. Sain paskaa lopuksi. Don't step outside, they will come. Mitä, en mä pääse tänne huijasta. Hululu. Hei, mun HP, okei, en mä tarvi HPtä. Älä sinäkään oo. Hei, mitä? Varo! What is you? Hei, tänne pääsee. Siinä luki, että don't go outside, mihin mielestä mentiin. Hei, joska... Hei, vihreä valo tyyli! Joska vihreä valo... Mitä perhana? Hei, täällä on joku huono orkani. Hei, täällä avain. Mati avain. Auta! Hei, tää on musiikki paras. Hei, katso taakse! Missä? Perhana! Mistä ootte saanut noin hyvä asse? Eikö niin se ei saanut sitä löytää? Terve! Tuolla haulikko. Kuole! Noin. Headcrabs, where are you? Headcrabs! Noniin, mulla on joka 30 tukea. Mitäs muuta täällä on? Onko täällä mitään? Jostain, ei täällä näy mitään. Mä saan avaimen, mennä takas. Joo. Let's go back, viikkoon niitä kiinni. Tässä on hyvää liidellä. Hei, tänne varmaan menee avain, oisko?
Varokaa. Varokaa. Ei siinä kuulla valo. Mikä lampu siinä? Okei, tässä on nappi. Painetaanko? Ollaanko me valmiita kuolemaan? Joo, nyt ollaan valmiita kuolemaan. Oli taas pelottavaa. Sä käy tuota kahviautomaattista. Mä silleen, mikä sieltä tulee hirveä juna vaan. Sille tutut. Mikäs? Hei, siellä on joku ase. Se on se... Hei, siellä on pentagram. Muun ase. Sinne siis. Muun ase pentagram. Mitä on perhana? Pois. Ai. Ottakaa kun kootio. Syökää makkaraa. Mä haluan ampua teitä päähän. Nosta headcrabia. Mitä hyvät makkarat laitat, niin näyttää niin lihansa tuolla. Perhana. Ui perhana, se osuu mulla yksi homme. Upsis. Takaa raivon luotia silleen. Ei se haittaa. Mitä? Ui perhana. Mitä mä? Lisää piippuli. Mulla on stunstick, ne kuolee siihen. I'll help you! Die, potato! Ai? That was very stupid of me. Mä pyöksin takaisin. What did you do? Mä menetin mun shitgunin. Vähän nopeutetaan hommaa. Näin. Long mess, fire, where the hell are you? Follow the sweet sound Mä löysin jotain. Tää vierne huone ennätä kovin lupaavalla. Se on... Mene. Avaa ovi. Mene. Okei, mä voin mennä. Okei, minä voin. Ei, minä. Vanukasta! Nami! Hörp! Tää, kattokaa, tää jätkä kuoleks yritti syy sitä vanukasta. Naama ihan sitä vanukassa kiinni. Se suli kirjaimellisesti. Kyllä suli, naama suli sieltä, onpa hyvä. No smoking, ois kellään tupakka. No smoking. Kukku, menepä läski. Mene läski. Jaha, koodi. Taas koodi, I hate these codes, fuck this. High voltage. Hei, täällä on jotain. Mitä tapahtuu? Yhtäkkiä vaan kuuluu hirveä screameri ja räjähtää. Räjähtikö joku? Mulla ei kuulu mitään. Täällä on se kuuro. Hei, täällä on toinen ovi, mennään tänne. Alo, suihkuhuone, mikä voisi mennä pieleen? Se, että sä pudotat saa... Ui! Ei, sinapikaasua! Täällä on sinapikaasua. Tää on Hitlerin tekosi. Ei, Hitler, mitä sinä menit tekemään? Oh god. Perhana sinapikaasu. Hei, täällä on avautu... Mitä? Miten mä tänne? Miten mä tänne? Okei, ei haittaa. Hei, täällä on toinen ovi, tulkaa. Ootakaa hetken. Joo. We are waiting. Okei. Okay. Tämä näyttää erittäin lupaa sillä laatikko, jolla et vaan... Mitä? Miten mä hyppäsin päälle? Ei niin hyvä. Voi puttö soutona! Joku läski vajuksee päälle. OP! Mitä? Mist teitä... Ei, menkä pois! Joppi kuolee sinne. Mä en halua. Ota. Verrata. Mulla on 0 kopia. Robert. Tässä mä opis kyllä huomata, aina kun HP:ta tarjolla, niin tulee zombeja. Varsinkin kun omat ampuu. Kyllä mä ampuin sen vahingossa, ei se haittaa. Mäkin vähän ammuskelin teitä. Kukkuu. Hei, lisää vanukasta. Hörppi, peittäkönä. Hei, älä vie. Hei, mä vien sun HP:t. Ui, varpata. Ui, saatana. Mitä tapaa? Eikö sä nähnyt? Sä putosit johonkin. Siinä tuli screamer mun näyttöön, ihan oikea screamer. Oikeesti. Se oli mullakin aikaisemmin. Ei helvetti. Siellä vitu putkessa. Niin, siis tossakin tuli sinne screamerin näyttöön. Hello, Mr. Tommy. Is you feeling good? Mitä? Haluatko sä vähän Magnum Revolver? Ei vissi jätkä voi hyvin, kun puolet vartalossa puuttuu. Niin mitä, mikä oli se koodi? 03 oli alkuosa kai. Missä oli koodi? Siellä oli siellä sinappikasuhuoneessa. Tässä on joku ihme pentagrammi. No ei siinä mitään. Hei, onko se hei, siinä onko se koodi? Ei, siinä on jotakin vihreä. Ei, älä mene tuohon kohtaan, niin kun näet, tuossa on tuota musta, sä putosit siitä viimeksikin alas. Siis se on vaan, se on yhden kerran eventti. Haluatko kokeilla uudestaan? Mä eikö sä nähdä, mä edes juokse siihen. Minnekään suuntaan meidän tarkoitus mennä? Kohtaan, tuossa. Ei. Niin mitä? Mihin meidän tarkoitus mennä? Pitäisikö mä mennä takaa? Mä tiedän, meidän ilmeisesti tarkoitus on selvittää tuo koodi. Jep. Okei. Tutkitaan, mitä me löydetään, tutkitaan. Eli 0. Missä kaikki on? Täällähän te ootteet. 3.
Ei ollu niin yksinkertainen koodi. Hei, me ei ollu käytykään täällä huoneessa lavalla. Meillä on 71. 71. Mä yks. Oppa sit. Mikä se on? 71. 71. 7. Ai se on 71, mä muutin 1-7 joo. 2-5-0-3. Nonnii! Kattaako me juosta tänne, me kuollaan vaan tänne. Ei haittaa, siellä on lisää vanukasta. Look like... This recourse on red. Kiikaa. Toki sinisen ja... Onko meillä mitään? No hyi jumalauta! Saata joku paskata tähän lattialle. Hyi perhana. Joku levittänyt oikein kattomaan. Levittänyt! Siivoja tullut kattomaan, levittänyt sitä sanonut, että haistakaa paska, mä en jaksa tätä siivota. Hei, täällä on vielä kaakki. Hei, se on kuollut. Mikä voisi olla vielä? Mikä voisi mennä? Se on niinku Valki Delis. Kuollut ruumi. Se on niinku Valki Delis, ottaa kiinni jalasta ja syös. Nää on kirottuja nää käytävät sitten rovasta. Oh. Täällä on. Oh, lisää vanukasta. Mitä? Mikä toi ääni oli? Mä tiedän, mua osuu joku ja joku lentu. Ai. Vanukas täs lyö. Just vahingossa katsoin väärin. Perhana on vanut joku käsikassa sitä kohtaa ja ottaa kiinni jalasta. You will not eat me! What is this? Oh no, this doesn't... Mitä perhana? What is this? Se näytäis jotenkin siili. Mitä hele... Kattokaa tuota naamaa! Kattokaa nyt naamaa! Hieno screameri. Tofu kuutiota lentelee sen. Njam njam! Mitäs täällä on? Siis niissä on screamin kuva. Ammu se! Ne on muuten heikkoja, mä en häkkee. Jep. Mutta mihin tarvittu... Hei, tänne pääsee muuten. Eikä pääse. Pääsee kyykky. Okei. Ei oo pukin, täällä on ammuksia hirveesti kaikki, mitkä mä otin. Okei, siinä jäi vaan HP:tä, mä otin arvoa. Ei tyyppi, tänne päin. Joo, mulla on tulossa. Mä ajan jummiin, perhana. No. Hepyl, mä oon jumissa. Hepyl, take what you might need. Kukku, let's go. Siinä oli ase. Hei, saa tänne. Tänne. Take what you need, yksi ase. Take what you need. Take what you need. No panoksia haulikkoon, kiitos. Hello, is anybody there? We have pizza to deliver. Täällä on näitä ketään olevan. Täällä autossa no jotain. Hei, tää auto. Hei, tää on vissi se red keycard. No niin, mä palitsen kaikista. Mikä tuo ääni on? Hei, ava kove. Joku musta mies löi tuohon, näettekö? Mä avasin itse sen. Hei, tulkaa tänne huoneeseen. Mikä? Menkääpä, kuka menee eka? Minä! Okei, jopsa kunnia mennä tänne eikä kuolema. Ulululul, älä nyt mene! Sä oot jumis! Mä oon jumis! Missä keycard hävis? Ah, siinä se. Menit sit tytyytä. Pääsäkö täältä pois? Jää nyt kaasun päälle, kun räjähtää ihan. Tulee zombisi ettei. Noniin, me päästään takas kiertään. Ui! Mitä perhana? Ammu se! Ei. Joku löi myös nappikaus. Mihin se keycard hävis? Mulla on keycard tossa. Hyvä. Mihin se pitää tuntua? Tänne. Ai. Ah, there you is. Ui. Lukossa. Auki. Tää voi tarkoittaa vain hyvää juttua. Hei, ihmisiä! Mihin ruskea keycardi? Läpä nyt blogi sinne. Tuut. Jaha, älkää menkö sinne sinappikaasuhuoneeseen. Do not touch my children or I will haunt you forever. Sit touch him. Ollaan me juutalaisia? Ilmeisesti tällä on jotakin juutalaisia vastaan. On siellä jotakin juutalaisia vastaan, kun suihkuhuoneessa alkaa. Kattokaa, mä oon kuivassa. Joo, mitä sä menit tekemään? Tää ääni. Mä oon jumissa, hepyy. Tuu tänne. Kuka auttaa, mä oon jumissa. Oota, mä haluan näyttää jumskare. Oop. Oo, nyt niitä paljon. Tän. Mä oon jumissa! Käytä emotippiä. Jumalauta. Joo, mutta älä käytä sitä turhaa. Perhana mä menkääpä nyt siitä. Hirveesti kaikkea random saipaa. Headgrabit on yks päässyt. Oho, sori. Mitä perhana? Tää tupla klikkaa itestä. Ui saakin. Piikkulikoja. No. I will devour your souls. Ainetta. Aaaah, nami. Tuon se. Suihkussa. Oispa ne vanukat, mitä kaupastakin saa, niin yhtä isojalla, niinkö täyteläisiä. No ainakin hintalaatuisuudessa. Hintalaatuisuudessa hyvä, kun tällainen iso klöntti vaan tuli sinne mukaan. Pätsä se maistuu pahalle. Noniin, blue keycard. Miten me saa auki tää? Tuossa on ratkaisu. Jos on joku ei toimi, ammu sitä, niin se toimii.
Menkää vai. Hei! Oot täällä yks sellanen headcrabi. Ai! Just jos ette. Ei vaan sen hyppäs muuhun. No nonii! No niin, nyt tuo lattia ei saa lähtemään alta, ei sillä. Mä en halua pudota. End is near, let us finish this. Finishing! Oh, we're gonna die. Finishing, fei täällä. Tarkkailuhuone. No niin, tarkkailu, kun NS on täällä toiminnassa. NS on sellainen huone. Ui, oi, oi, oi. Okay. Älä mua! Saa, mitu muu! Tää hetkää päähän. Ammu päähän, älä tuulla luoteita, meillä ole liikaa muutenkin. Mulla on monta sataa luotia ehkä. Mitäs täällä on katsottu? It's your butt, eikö fault. You broke into my house, fuck off. I don't need this. Go away, you've killed my children. You are going to die. Hei, sellaista. Taitaa aika vihainen pizza lähetti, kun suuttuu näin pahasti, kun me vähän ammutaan zombia. No kun se on pizza materiaali. Täällä oli huone. Kyllä. Tää meillä on missä tuku huone? Hello. How you doing? Suihkuu, vanha tuttu kuoma. What is this? Hyi perhana! Mitähän nämä vie johonkin, nää on niinku lihakimpaleita. No anna mulle, mä syön ne. Mitä liha pitää vie? Näyttää siltä... Se oli aikaisemmassakin huoneessa, ei niitä varmaan pian vie mihinkään. Vie vie lähemmään supermarketin lihatiskille. Olisko muuten... Perhana! Ei. End is near. Moi! Mitä? Mitä tapahtuu? Seinä tulee päin. Näkyy vaan, siellä on naama vaan lentää sua päin tossa. Eläpä! Mä en nähny mitään, mä aina myöhässä nuo. The 8 pieces of sacred meat feed me. Niitä lihoja pitää etsiä. Aa, ne pitää kaikki tuoda tänne, jumalauta. Voinko mä ite olla liha? Yksi. Mä ite liha, om jom. No no no, sä et oo kelpaa. Hei, mä pääsen pois. Ei nyt. Etsitäänpäs lihan päin, shit. Liha, liha, liha. Mitähän oli täällä yhdessä huoneessa kaksi kappaletta talletettuna? Täällä on se mun timanttiliha. Siinä on siinä yhdessä aulahuoneessa yksi ainakin. Missä? Oh, ups. Aa, mä löysin toi kolmannen. No niin, kolme lihaa nyt tehty. Mitäs muuta? Jos yksi oli siellä jo. Noniin. Toivottavasti ne ei tehnyt sellaista persettä, että se on niinku jossakin mapin alussa niitä lihapaloja, mitä pitäisi löytää. Uii! Mitä? Varo, mä en halua puolta sun päälle. Ootista sut saatu! Mihin hito te mennitte? Jotain tuli yllättäen takaa. Oli eihän se ollut ruotsalainen. Koppakorja. Noin, nyt mä olisin päässyt. Missä hitos? Mä en löyä teitä enää. Okei. Aa, täällä. Noin. Menipä turhankaan vaikka ehtiä tänään vaikka. Out. Oh, no, varo, varo, varo. Mitä helvettiä? Älä koske sitä. Me pitää tuhota lihaa, tuhoa lihaa. Lihaa mitä? En minä haluu itse syö ne mun lihaa. Se on... Se on mun lihaa, sinä et koske siellä. Hei. Mitä? Mulle. Vai Ver Arvi? Vat Ver Arvi. Miarvi. Jaa joo, missä nää oot? Mä oon sun yläpuolella. Ei, mutta joo, missä nää oot? Yksi tuhottu. Ei, itto, me ollaan täällä ku... Joo, pikalaista meidän. Fuck this shit. Hei, mä painan aseita hirveklakkia. Mulla on aseita. Oh fuck. Varas sun takana. Take me. Oh nei, don't take me. Mä haluan aseen, niin mä piti kuolla. Mä niin. Kyllä tut. Mikä savi tee? Mä ei oo savista. Ei oo savista. Missä on liha, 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 liha? Mistä mä otan sitten 8 lihapalaa? Oh, meat. Where did you? Hei, meat, meat, meat. Elä tuu. Älä tule tän saatana läsk. Se tulee aina sen viimään. Ai straightor! Oh no! Varo sinä liha! Varo sinä takana rikot! Ah miten tässä on rikki? Pitää hakata. Ei se mene rikki. Lise. Hei täällä täällä täällä! Ei sun panos! Et sä saa vaan kiinni läski! Se sai kiinni. Missä on liha? Missä on liha? Kuka söi? Okei, se on mun suussa se liha. Ei, lisää lihaa. Ei se tule! Missä perhona se liha on? Tuolla porkkaa. Mikä tässä on heti kun pääsin lihaa lähelle? Pitääkö nää isot lihapalat ampua? Voit mitäs ampua? Joo, ne isot lihapalat. Jaa. Se tulee. Rav. Täällä on aina yksi lihapala, mä tiedän missä se on. Se on täällä. Joo, mä oon tuolla kulmassa. Eipä se on siellä kulmassa. Pitää tuota se. Elossa puolta. No voi jumalauta. Et pysy elossa kymmentä sinne. Out. Siis sä mua kiinni. Se ei saa mua kiinni. Kyllä se saa. Okei, se saa mut kiinni. Perhana. What?
Siinä ei jos kaksi kuole yhtä aikaa, niin siihen jumiin tuohon. Näköjään. Missä se kulmaa? Ah, joo, se on täällä. Hakkaa crowbarilla, kun se tuhoutuu. Tuhoudu lihaa! Oo, oh, vihreää lihaa. Noi, what? Fuck you! Fuck this shit! No, mitäs tää nappi tekee? What the fuck? Hei, mä haluan nähdä. Mitä helvettiä? What? Perhana ime zombi lihaa! Siis tääkin on saanut nää ideat tähän kaupunkaan. En mä. Jätkä polttelu jotakin. En mä tiiä. Mut sulta pitää tappaa tämä iso lentävä olio. Apukaa muna, apukaa läskeen muna. Ei perhana. Hittekö mä en osu mihinkään? Sinäkin. Siis tuleeko näitä lisää, kun nää kuolee nää? Joo joo. Ai perhana. Ai perhana tuo pitää. Ai, mä tippuin piikkeihin. Jumalalta piipi piikit. Te tulitte sinä minua. Et mä jumissa. Näin. Mä en tiedä. Apukaa tupla. Tuplalla tähän. Perhana, mitä tuhoutuu. Mutta perhana kestävät. Painatko tästä napista? Joo. Ei se toimi. Ei se toimi enää joo. Hitto näitä zombeja on paljon. Mitä meidän pitää tehdä? Pitäis me heihin nää lihat? Mitä lihat? Nää lihat on. Saanko ne tuhottua? Eikö se saa missään munaa, niin sehän heilu siinä jätkät. Mä katkaa yhtä turneen kummasta. Jep. Ai. Ai. Perhana päästä zombiin. Kyllä mä tuntun se mitä sitä munaa ampuu, sehän heilu se uhri mitä ampuu sitä. Niin se voi olla. Se on vaan erittäin kestävä. Hei hei, joo, me kykky. Kuolin. Perhana. Mä niin äkkiä boostaa. Me mun päälle. Osutta siihen. Joo. Mitä tapahtuu? Out. En mä tiedä. Mitä sitten voit? Hei, menkää mä noclipille pois vähäks aikaa. Noclip. Thank you for playing. You have destroyed the evil. Kyllä. Näköjään. Vittu mikään mappi, ei voi sanoa mitään muuta. Oli kyllä taas kokemus. Panukka tosiaan taustamusiikista oli vissiin sitten Kevin McLeodin kyllä tarjoamia. Hieno mies. Luoti on minun tarjoama. Nää minua on. Okei, se on Chan. Chan on se meidän. What is this? Mitä toi on? Minua kotoa ei oo tappana, ole hyvä. Kyllä. Mistä? No what the hell man? Tää video kannattaakin varmaan lopetella tähän. Joten... Moro. Se on moro.